Aina edellinen kokkausvideo katkesi, mutta ei se mitään. Nyt tehdään sitä ruoka-annosta tässä vähän teille ihmiset. Tästä vähän pakasteesta riisiä. Näin ei paljon sopivasti. Tästä syö vaikka 3 kertaa. Sitten laitamme sinne tästä niitä nakkeja. Liha tässä kypsyyn. Tästä lisää jauhelihaa sekaan. Tossa paljon näytä olevankaan jauhelihaa tuossa riisin seassa. Tästä sitä saa. Tonne joukkoon. Ei syödä vielä. Ei syödä vielä. Ai, tulee hyvä. Herkullista tulee. Ai. Pistetään tosta vielä tommosta pippurijutskaa sekaan. Pikkasen. Noin. Makua pitää olla. Pasin sanoin. Noin. Jokohan se rupees ole kypsää. Sitten vaan kahdataan nämä tänne joukkoon. Ai. Tänne joukkoon meneekö hellalle montaa kiloa. Sipulit talteen. Noinikkäästi. Vielä on nakkia riisin kanssa ja vähän jauhelihaa sitten. Näin. Taas on siinä herkulliset ruuat valmiit. Sitten ihmiset pieni vinkki. Otatte paperia ja heti pyyhkäsette pannun näin. Tälleen näin. Ei tarvit pestä. Ja on taas käyttövalmis sitten seuraava. Antaa vähän jäähtyä siinä. Se sama tietysti hellalle, jos vähän roiskuu, niin pyyhkii tässä näin isommat jutskat pyyhkii helvettiin. Siinähän on vähän jo paskoo. Näin.
Saatana. Taas on paikat puhtaat. Ei tuu tiskiä, saatana. Näin. Siinä. Tolle tehdään sama homma kohta. Mutta näihin kuviin.